Onko Jussi vielä? No viime kesänä näin viestissä Jussi. Uhkarella lähellä Lennart Tarvola, Tahiri samoin Espoo IF Helsingin kisapelin kotkaajana. Jäädäkseni tällä hetkellä on järkevä. Tullaan ensimmäiseen vaihtoon. Hämeenkymmen Tarvo vaihtoi ensimmäisenä kapulaan Espoo IF. Ja kolmantena tässä vaiheessa Helsingin kisaveikot. Sitten Mikkeli kilpaveikot, ja nyt nousee vahvasti Raahen Vesa. Tänne suoralla tulee sisäradalle ja kärjessä edelleen Hämeenlinnan Tarmo, sitten Helsingin Porsi IFK ja HKV kolmantena. Kolmannen viesti vie pakkaan Tarmo, sitten helsinkiläisjoukkueet tasa päin kolmannelle osuudelle. Hämeenlinnan Tarmo edelleen kärjessä ja takaa tulee ikäluokkansa SE, nainen Seija Semmissä, Sanka Andersson nostaa vahvasti Espoo IF, Helsingin kisaveikot kolmantena. Tarmo, Espoo IF, HKV. Neljäntenä tässä vaiheessa Raahen Vesa. Sitten Oulun Pyry. Ja nyt on Espoo IF ottanut pitki paikan Sanka Anderssonin voimin. Ankkurit matkaan. Espoo IF tulee kärkipaikalla. Espoo IF, joka muuten eilen täytti tasan 100 vuotta. 100 vuotta tuli Espoo IF eilen täyteen ja hienosti meni eilen viestintä tänään. Tiukkaa taistelua jo alkuerissä. Espoo IF vai HKV, tämän erän nopein. Vain voittaja suoraan finaaliin. Espoo IF finaaliin. HKV aikavertailu, samoin Hämeenlinnan Tarmo. Neljäntenä maali Mikkelin kilpaleihin. Tuo raataa perin. 4 voittoa.